asentoa kun katsoo, niin se kannattaa niin sen lyijän kanssa käydä läpi. Se on laakeretinkin, siis se on sitä pyöräkorjaa mohoa. Se niin. Se kaikki pystyy jotenkin tekemään, mutta ei nyt ihan ei joo. Laakeretin, kun on sitten tämmöisen avasta, niin ne on vähän. Mutta tässä tapauksessa nämä nyt olisi oikeastaan hyvä, niin että ei ole sillä lailla ongelmaa, että näin putoaa päältä pois. Eli voitte laittaa sen vaihteen ja... Tänne. Eli nyt vaan se, että just näin. Noin, ja niin pitkälle kuin se menee. Vähän kääntämällä, nimenomaan näin. Vähän niin kuin... Mä en saa sitä pidemmälle. Ja siinä onko se mutteri varmasti auki riittävästi? Se jotenkin... Ai jaa, jos se onkin sieltä ottaa vastaan. Noin, kokeillaan nyt. Eli tohon vaan siihen ketjupinnalle. Mihin tähän vai? Vaikka niinku tästä kulmasta, se Näin, jää vähän näin kauan vai? sieltä. Joo, siitä on mennä. Just. Näyttäisikö se, että kokeillaanko vaikka sitten vaikka tuohon alapintaakin, vaikka siitä jos vähän... Niin tänne toiseen. Joo. Aha. Vähän tästä näin. No niin, ja nyt me annetaan vähän tekeytyä. Niin. Annetaan tekeytyä. Tähän mä poljen. Hyvin, siis todella hyvin hyvän pyörii. näköinen, joo. Joo, napahan todella hyvässä tähän pyörii, kun hiki liikkuu. Jaksaa vaan polkimia.